Miksi yrittäjät tarvitsevat työttömyyskassaa? Kyse on riskien hallinnasta ja riskejä hallitaan vakuutuksilla. Tulipalon varalta otetaan palovakuutus, se on meille kaikille tuttu asia. Samoin yrittäjä voi ottaa vakuutuksen työttömyyden varalta liittymällä ammatinharjoittajien ja yrittäjien työttömyyskassaan. Yrittäjällä on toiminnassaan monenlaisia riskejä. Liiketoiminta voi muuttua kannattamattomaksi, kohdalle voi osua sairaus tai tapaturma, joka estää yrittäjyyden jatkamisen. Käytännössä on niin, että yrittäjän työttömäksi jääminen johtuu hyvin harvoin yrittäjästä itsestään, vaan kyseessä on jokin ulkopuolinen tapahtuma tai tilanne, joka muodostaa esteen toiminnan jatkamiselle. Kun riskien suuruuksia tarkastellaan, niin tulipalon riski on selvästi alle 0,5%, kun sen sijaan vuonna 2010 yrittäjän työttömyysriski oli noin 7%. Yrittäjät perustivat vuonna 1995 ammatinharjoittajien ja yrittäjien työttömyyskassan tämän työttömyysriskin hallitsemiseksi. AYT-kassa on asiantunteva, ystävällinen ja tehokas. AYT-kassa on myös vakavarainen ja antaa työttömyysturvaa yrittäjille.